Oikein hyvää iltapäivää munkin puolesta. Olen Fagerlundin Janne. Kutsuttiin puhumaan tähän tilaisuuteen tästä niin kuin ohjelmoinnista ja vähän sitä kautta ehkä ohjelmoinnillisesta ajattelusta, jota me peilaan erityisesti näihin uusiin lukutaitoihin. Mun oma tausta on sellainen, että mä olen hiljattain väitellyt tästä aiheesta, eli tein tutkimusta tuolla koulumaailmassa nelosluokkalaisista ja heidän ohjelmoinnista ajattelusta. Ja nykyisessä työssäni sitten on tämmöisessä ISILS-tutkimuksessa tuolla koulutuksen tutkimuslaitoksella, missä tutkitaan kasiluokkalaisten ohjelmointitaitoja ja monilukutaitoja ja sen sellaista. Tätä nyt oikeastaan taustana vaan sillä lailla, että olen itse ollut hyvin kiinnostunut tästä aiheesta ja on myös saanut niin kuin työssäni sitten paljon tilaisuuksia ihmetellä ja kehittää tätä aihetta ihan niin kuin pienessä kuvassa, eli välillä siellä niin kuin kädet savessa oppilaiden opettajien kanssa ollut koululuokassa puuhastelemassa, kun sitten välillä tälleen niin kuin lintuperspektiivistä, eli kansainvälisessä yhteistyössä tutkijoiden kanssa ja näin poispäin. Ja tässä esityksessä mä luon vähän tämmöistä niin kuin käytännönläheistä katsausta siihen, että niin kuin mitä se oppilaiden ohjelmointiosaamisen kehittäminen siellä koulussa niin kuin yleisellä tasolla tarkoittaa mun nähdäkseni nyt erityisesti näiden uusien lukutaitojen näkökulmasta, eli tämän mainion osaamiskuvauskatalogin hengessä, johon kuuluu tosiaan myös medialukutaito ja TVT-osaamista. Niin kuin Jukka Tampereelta äsken hyvin sanoi, että niin kuin nämä uusien lukutaitojen kolme pääteemaa, nämä on osin päällekkäisiä, mikä näkyy myös tässä mun esityksessä. Mä keskityn tähän ohjelmointiosaamiseen, mutta saattaa huomata, että niin kuin tässä aihepiirissä on juonteita myös sinne esimerkiksi mediataitoihin ja hyvin myös niihin sisältöihin, joita Pirjo sitten tuossa aiemmin puhuu. Että mun tarkoitus on oikeastaan konkretisoida, että niin kun missä me mennään nyt tämän ohjelmointiaihealueen kanssa niin kun tänä päivänä koulumaailmassa ja kehittämistyössä. Että mitä opettajan olisi nyt hyvä ottaa huomioon tässä vaiheessa, kun me pyritään niin kun vakiinnuttamaan näitä aiheita enemmän sinne koulujen arkeen, kun on uusina tosiaan tullut. Ja mä pyrin myös vähän niin kun rohkaisemaan eteenpäin siinä, että mitä opettajat vois miettiä käytännössä tulevaisuuden näkökulmasta tässä aihepiirissä. No vaikka olisi hyvin vähänkin omaa kokemusta siitä ohjelmoinnista ajattelusta, niin tuskin siltä on niin kuin ihan täysin päässyt välttymäänkään tähän mennessä, jos on koulumaailmassa ollut viimeiseen 5 vuoteen enemmän tai vähemmän, niin ehkä on saattanut tulla tutuksi nämä erilaiset tavat ohjelmoida, mitä on rummutettu paljon, Scratch-ohjelmointiympäristöt, Lego-robotiikat, ehkä jossakin B-botit, koodaustunnit, mitä näitä on. Tai sitten on ehkä tullut tutuksi tämmöiset ohjelmoinnillisen ajatteluharjoitukset, koodi 2016 oppaat, erilaiset taitokuvaukset ehkä, että mitä pitäisi oppia, ohjelmoinnin polut, niitä on ehkä tullut tutuksi. Mutta varmasti paljon niin kuin uutta, että tämä kokonaisuus, tämä ohjelmointi on tuonut mukanaan nyt niin kuin uusia välineitä, uusia asioita, uusia termejä, uusia tekemisen tapoja kouluihin tämän uuden OPSin myötä. Ja että niin kuin oikeastaan niin kuin pohjustuksena, että niin kuin miksi tämä ohjelmointi on tullut OPSia, miksi siitä nyt puhutaan näin paljon. Nyt jotenkin ehkä vähän yhtäkkiä siitä niin kuin viime OPSista alkaen, niin perusteluja sille, että miksi koulussa ohjelmoidaan, on ollut vähän kaikenlaisia. Osa on ollut just semmoisia, että no, ohjelmointi opettaa ajattelun taitoja ja ongelmanratkaisutaitoja ja loogista päättelyä ja niin poispäin. Ja just ohjelmoinnin ajattelussa usein määritelläänkin, että se on jotakin tämmöistä kuin kaavojen tunnistamista tai ongelman purkamista osin tai loogista päättelyä. Näitä on niin kuin näkynyt aiemmin viime vuosina vähän joka paikassa, oppimateriaaleissa, opettajille suunnatussa koulutuksissa ja kursseilla. Näitä tunnutaan niin kuin toistavan aika paljon kaikuna aina niin kuin seuraavassa materiaalissa ja vedotaan siihen edelliseen. Et ihan niin kuin ruohonjuuritasolla, jos katsotaan, että mitä siellä koulussa on niin kuin ohjattu opettamaan, kun puhutaan ohjelmoinnista. Niin ohjelmointi, sehän on niin kuin tietokoneohjelmien tekemistä. Sillä lailla, että tehdään tietokoneohjelma jollakin kielellä, mitä tietokone ymmärtää. Ohjelmakoodilla, kirjoitetaan koodia. Tai laaditaan koodia jollakin koodilohkoilla sille, että ne lohkot muodostaa jotakin niin kuin järkevän oloisia käskysarjoja, jotka saa sitten jonkun tietyn asian tapahtumaan tietokoneen ruudulla tai jossakin laitteessa, niin kuin robotissa. Et oppilaat ohjataan niin kuin tekee tämmöisiä käskysarjoja leikkimielisissä tilanteissa ja saadaan sitten jotakin animaatiota aikaa. Ja nyt on, se ajatus on pitkälti ollut, että kun tällaisia juttuja siellä koulussa tehdään, niin sitten kehittyisi niitä jotakin loogisen ajattelun taitoja ja vaikka mitä tällaisia yleismaailmallisia abstrakteja osaamiskokonaisuuksia, joista mun mielestä ainakin on ollut aika hankala ottaa kiinni. Että semmoinen klassinen vertaus on ollut, että jos opiskelet latinan kieltä, niin sinun yleiskognitiiviset taitosi kehittyvät. Sinusta tulee älykkäämpi. Tai että
jos pelaat shakkia, niin sun älyn lahjat kehittyy. Niin vähän tämmöistä samaa ajattelua on vedetty sinne ohjelmointiin, että se ei ole hirveän niin kuin vahvalla pohjalla ollut tämmöinen perustelu, että näitä ei ole ensinnäkään, niin kuin, näillä ei ole mitään tutkimuksellista näyttöä tai hyvin vähän. Ja toiseksi, vaikka olisikin niin kuin jotakin hyviä perusteita, jotakin yleistaitoja olisikin, niin minä ajattelen ainakin itse, että niin kuin ohjelmoinnin se oleellisin tarkoitus ei ole opettaa jotakin yleisiä ongelmanratkaisutaitoja, vaan että niin koulussa niin kuin ei pitäisi ohjelmoida vain siksi, että jotkut yleiset loogisen ajattelun taidot kehittyisi. En tarkoita, että niin kuin näiden laitteiden käyttö olisi sinällään ollut väärin tai että ohjelmointi olisi ollut tarpeetonta, vaan mä tarkoitan, että on ehkä pikkusen käsitetty aiemmin väärin se kokonaiskuvio, että miksi tällaista tehdään ja mihin tämmöisellä niin kuin pyritään, mitä me opetetaan ja mitä me opitaan ja miksi. Niin sen sijaan nyt on oikeastaan alkanut nousemaan enemmän semmoinen aalto, mistä niin kuin kasvattajina, opettajina me saadaan eniten vipuvartta siihen, että miksi ohjelmointia opetetaan, on se, että me eletään ohjelmoidussa maailmassa. Arjessa, työelämässä, ammatillisissa yhteyksissä, joka paikassa on runsaasti ohjelmointia. Me ei voida välttyä siltä. Se vaikuttaa meihin niin monella eri tasolla, haluttiin tai ei. Käytännöllisesti sillä lailla, että me käytetään ohjelmoituja asioita. Me ollaan ohjelmoitujen laitteiden ja sovelluksen vaikutusten alasina. Me ollaan niiden ohjattavina, ihan niin lapset kuin aikuisetkin. Että tämmöisiä niin kuin käytännön esimerkkejä ohjelmoinnillisuudesta on niin kuin tänä päivänä on käsittämättömän monia. Että jos nyt katsotaan jotain luonnontieteen tutkimusta vaikkapa, niin ohjelmointia on käytetty ratkaisemaan vaikkapa tieteellisiä ongelmia, ollaan simuloitu erilaisia luonnonilmiöitä, vaikka ilmastonmuutosta, tehdä ennusteita niin kuin satojen vuosien intervalleilla. No, sitten on käytetty erilaisia konenäköä soveltavia järjestelmiä, on käytetty esimerkiksi syöpätutkimuksissa, tunnistetaan syöpäkasvoa, tietokoneet tunnistaa niin kuin lääkärin silmää paljon tarkemmin. Meille ehkä suositellaan tuotteita, meitä profiloidaan verkossa, algoritmit kerää meistä tietoja, että mitä me ollaan aiemmin selattu, mitä me ollaan ostettu, mitä me voitaisiin ostaa seuraavaksi ja näin poispäin. Tämmöisiä niin kuin esimerkkejä on hyvin monia. Osa niistä on semmoisia niin kuin ehkä hyötyjä, semmoisia hienoja, huikeita asioita. Osa on ehkä vähän, voidaan niin kuin miettiä, että mitä huolia myös tämmöisistä ohjelmoinnista muutoksista on maailmaan tullut. Että työpaikkoja on kadonnut, tehtäviä automatisoitu, ollaan sen haasteen edessä, että niin kuin miten ihmisten osaamista eri työsektoreilla kehitetään uudenlaiseen työelämään. Ollaan ehkä saatettu olla huolissaan, että mitä henkilökohtaisia tietoja, kun megakorporaatiot, niin kuin Google, Microsoft, Apple meistä kerää, kun me kannetaan kaikenlaisia älylaitteita, sovelluksia, käytetään biometrisiä sensoreita, älykelloja sun muita, mihin ne tiedot päätyy, mitä niillä tehdään, kuka niitä käyttää. Ollut nyt tämä tuorein kansainvälinen suuri huoli, on puhuttu paljon hybridisodan käynnistä, digitaalisiin palveluihin kohdistuvasta hyökkäyksistä, informaatiosodasta, tämän tyyppisistä. Joskus tuolla toi Sauli Niinistön näköinen ihminen, niin tämän poimii joskus, että nykyään pystytään niin kuin, tälleen, niin kuin digitaalisesti ohjelmoinnin avulla pystytään tuottamaan tosi vakuuttavan näköisiäkin väärännöksiä esimerkiksi julkiksista, että saadaan joku julkisuuden henkilö niin kuin sanomaan mukavasti jotakin, vaikka se on täysin koneellisesti tuotettu väärännös. Jos me käytetään vaikkapa Instagramia tai jotakin muuta sosiaalisen median palvelua, niin me saatetaan kuplautua siellä tietynlaisen sisällön äärelle, kun selataan tosiaan tiettyjä juttuja ja sitten meillä alkaa toistumaan siellä jotakin vaikkapa julkkiksia tai laihdutusaiheista sisältöä, stylattuja somepersoonia. Miten se vaikuttaa meihin psyykkisesti, kun me ollaan tämmöisestä tulee meidän todellisuutta, vaikka todellisuudessa ollaan vain niin kuin algoritmin ja datan vaikutuksen alaisena siellä. Niin koulun näkökulmasta, totta kai, mehän halutaan kasvattaa ihmisiä, jotka ei jäisi tämän kaiken keskelle, vaan semmoisiksi niin kuin passiivisiksi kuluttajiksi, vaan semmoisiksi niin kuin sivistyneiksi, vastuullisiksi, hyvinvoiviksi ihmisiä, jotka ymmärtää tätä maailmaa ihan niin kuin sekä arjen niin kuin tavallisina ihmisinä, lapsina, tulevaisuuden aikuisina, että semmoisen niin tulevaisuuden osaajina. Niin tämän takia mun mielestä se ohjelmointi voisikin ajatella jonkinlaisena, en mä tiedä, onko tämä lukutaito nyt jo vähän kulunut sana, mutta että jonkinlaisena lukutaitona tai jonkinlaisena niin kuin sivistyksenä, joka kuuluu kaikille. Ei semmoisena niin kuin epämääräisenä loogisen ajattelun taitoina. Se ei ole niin kuin tärkeintä, vaan että jotenkin hankittaisiin siellä koulussa ymmärrystä siitä, että mitä ohjelmointia, laitteita ja sovelluksia on, missä niitä on, kuka niitä tekee, miksi niitä tehdään ja miten niitä tehdään.
Niin tällaisella kärjellä mä myös uskon, että se ohjelmointi on nostettu Suomessakin tärkeäksi osaamisalueeksi. Se on, tämä on ollut niin kuin jalo päämäärä opetussuunnitelmassa alusta pitäenkin, mutta se on käytännössä vähän kompuroinut. On ollut vähän epäselvää tähän asti, että no mitä ne tiedot ja taidot käytännössä on, mitä halutaan opettaa. Että se ohjelmointi tuli OPSiin vähän nopsakasti, vähän epäselvänäkin kuvauksena ehkä, jos se on ollut, ohjelmoinnin opetus on ollut murroksessa. Viime vuosina on tehty paljon tutkimusta ja kehittämistyötä. Ja tämä on ehkä näkynyt semmoisena, että se on sinne kouluihin tullut vähän ehkä epäselvänä artikulaationa, että mitä tässä oikeastaan pyritään opettamaan ja miksi. Mutta nyt ollaan onneksi mun mielestä päästy jo paljon selvemmille vesille. Muun muassa näissä uusissa lukutaidossa on tosi hyvin onnistuttu tarkentamaan, mitä tässäkin on ollut pohjalla tässä tilaisuudessa. Että konkretisoitiin sinne koulujen kielelle, että millaisia taitoja, tekemisen tapoja olisi hyvä ottaa mukaan siellä koulussa ohjelmoinnin opetuksessa. Just mikä mikä on nyt hyvin mun mielestä jäsennetty, mikä on ollut vähän epäselvää aiemmin ohjelmoinnin opetuksessa laajemminkin maailmassa, siis se tämmöinen tietynlainen kahtiajakoisuus, että kun harjoitellaan sitä ohjelmointia, kun käytetään niitä ohjelmointiympäristöjä, kun ohjelmoidaan itse, niin joo, siinä toki opitaan jotakin päättelytaitoja, loogisen ajattelun taitoja, mutta samalla opitaan ennen kaikkea jotain muutakin. Samalla niin kuin tutustutaan, että mitä tietokoneet ylipäänsä on, minkälaisia ohjelmoituja esineitä meidän ympäristössä on, minkälaisia ohjelmoituja mediasisältöjä meidän arjessa on, millaisia vaikutuksia niillä on meihin, kun me olemme niiden ympäröiminä. Tutustutaan asioihin, nimetään niitä, pohditaan niitä ja tutkitaan niitä. Tämä on ihan niin kuin tuttuja tekemisen tapoja koulussa, mutta nyt vaan koskee tätä uutta tärkeää yhteiskunnallista ilmiötä. Niin tälleen niin kuin uusien lukutaitojen siivillä mä itse ajattelenkin, että se ohjelmoinnin opiskelu voisikin ajatella koululuokassa niin, että se on yksinkertaisimmillaan ohjelmoidun maailman tutuksi tekemistä. Ja sillä lailla, että niin kuin oppilaat tutustutaan tähän ohjelmoinnin maailmaan, ihan niin kuin heitä tutustutaan mihin tahansa muuhunkin ilmiöön, kuin vaikkapa johonkin luonnon ilmiöön. Sillä tavalla, että esimerkiksi ihmetellään niitä arjen tietokoneita ja digilaitteita ja sovelluksia ja palveluita ja kaikenlaisia teknologioita. Tehdään se ohjelmointi niin kuin ilmiönä tutuksi. Mitä nämä asiat tekee, miksi ne tekee näitä asioita ja kuka niistä päättää, kun sitten, että välillä, aina silloin tällöin kokeillaan itse, että miten sitä ohjelmointia tehdään erilaisilla tavoilla. Saadaan sitä kautta niin kuin lisää innostusta ja lisää oivallusta siitä, että hei, jokuhan nämäkin on ohjelmoinut, ehkä että minäkin voin ohjelmoida, minäkin osaan sitä ohjelmointia tehdä. Mä pikkusen konkretisoin näitä näkökulmia. Pari esimerkkiä tämmöisestä, niin kuin, voisiko tässä nyt sanoa ohjelmoinnin ihmettelyksi, että itse ainakin tykkään sanoa. Tässä nyt on siis tärkeä oivaltaa tosiaan se, että se ohjelmoinnin, jos nyt sanoo, että ohjelmoinnin opiskelun, tämmöinen termi, ohjelmoinnin opiskelun ei tarvi olla pelkästään sitä itse ohjelmoimista, sitä ohjelmakoodin tekemistä, vaan että siinä voidaan hyödyntää tosi monenlaisia oppimisen tapoja. Ihan vaikka, että luetaan, kirjoitellaan, piirrellään, haetaan tietoa, jaetaan kokemuksia, jutellaan, tehdään havaintoja omasta ympäristöstä. Voidaan vaikka tutustua siihen, että mikä se tietokone on. Osaako tietokone ajatella? Miten se tietokone oikeastaan toimiikaan? Tai miten erilaiset ohjelmoidut tietokoneet meidän arjessa toimii? Joku älyvalojärjestelmä tai robottiimuri. Keksitään omia tietokoneita, hullunkurisia tietokoneita omaan kotiin tai kouluun. Tai tutkitaan jotakin niin kuin uusia erikoisia tietokoneita tuolta ulkomaailmasta, niin kuin vaikka itseohjautuvat autot, nämä on aika hype juttu. Vaikkapa näitäkin voi esimerkiksi siitä näkökulmasta, että millaisia eettisiä kysymyksiä liittyy itseohjautuviin autoihin. Tämä on tosi, tosi tärkeä näkökulma tämäkin. Huomautan tässä, että niin kuin tämmöistä valmista oppimateriaalia tämmöisen ohjelmoinnin ihmettely on varsin vähän tietääkseni. Mun tietääkseni tällä hetkellä, mutta tähän nyt aletaan koko ajan heräilemään enemmän, mikä on tosi hyvä asia. Erilaisia materiaalikokonaisuuksia on kehitteillä ja mä yritän itsekin rummuttaa, että tätä pitää edistää kovasti jatkossa. Että mielelläni jaan tuossa muutama esimerkki mun omista projekteista Jyväskylän yliopistolta. Jaan niitä mielelläni eteenpäin, jo tuosta saa ottaa tai sitten pistää sähköpostia. Mutta sitten myös Kavilla on nuo polkuja oppaat, missä on tosi hyviä tämmöisiä uudet lukutaidot tukimateriaaleja. Heidän verkkosivuilta saa. Siellä oli ihan tähän samantyyppisiä mainioita harjoituksia. Ja sitten on tosiaan sitä niin kuin, tähän niin kuin täydennykseksi sitä niin kuin itseohjelmointia erilaisilla tavoilla. Just tähän on paljon ehkä huomiota kiinnittynytkin aiemmin, kuten ollaan varmasti huomattu ehkä, että sitä ohjelmoinnin opetusta, sitä on pidetty aika synonyyminä sille, että koodataan itse vaikka Scratchilla jotain tai Lego-robotiikkaa tehdään, mikä on siis tärkeä puolisko
ohjelmoinnin opiskelussa, mutta se on vallannut ehkä turhan paljon sijaan. Että se, että niin kuin sitä, semmoista, että niin kuin itse ohjelmoidaan, niin sitä pitäisi ehkä edellyttää se, että ensin ollaan vähän tutustuttu ja koko ajan tutustutaan lisää niin kuin ohjelmoituun maailmaan ihmettelemällä sitä erilaisilla tavoilla. Ja sitten voidaan syventää sitä osaamista ohjelmoimalla itse ja oppimalla käytännössä sitä, että miten ohjelmointia tehdään ja millaista sitä on tehdä itse. Opitaan niin kuin ratkaisemaan niitä ohjelmoinnillisia pulmia ja ongelmia. Opitaan tämän hands-on työskentelyn kautta aktiivisesti itse tekemällä, että miten sitä ohjelmointia tehdään. Mä ajattelen itse, että silloin kun ohjelmoidaan itse, ja se on vähän niin kuin ehkä semmoista syventävää osaamista nähdäkseni kuitenkin, että jotkut oppilaat voi siitä innostua vähän toisia enemmän. Ja se on mun mielestä ihan ok, että ei se niin kuin kaikille uppoa periaatteessa se itse ohjelmointi. Mutta toivottavasti ei niin kuin tietenkään rajoittuisi kaikkien oppilaiden opiskelu siihen vähän, mitä he mahdollisesti ohjelmoivat itse. Mutta mä rohkaisenkin erityisesti nyt niitä mielessä pitää, jotka innostuu sitä enemmän, että kun ohjelmoidaan itse, tehdään niitä omia tietokoneohjelmia tai ohjelmoituja laitteita, niin olisi hienoa päästä, että he pääsisivät ohjelmoimaan tämmöisiä niin kuin oikein elämänmakuisia, autenttisia, vähän ehkä isompia ohjelmointitöitä, jolla on joku selkeä tarkoitus. Että ei sillä lailla tehdä koodaustuntia ja sitten ruksataan, että nyt se on tehty. Vaan että joku jotain tämmöisiä, niin kuin yksi tosi motivoiva aihe on niin kuin oman pelin ohjelmointi. Ja se, tähän tosiaan kykenee ihan alakouluikäiset oppilaat, esimerkiksi Scratchilla, jopa Scratch Juniorilla. Oppilaat tekee porukalla yhteistyössä vaikka oman ison pelin. Se ideoidaan, toteutetaan sillä lailla, että joku koodaa vähän enemmän, toinen vastaa enemmän käsikirjoituksesta, kolmas on ehkä niin kuin tämmöinen visuaalinen suunnittelija tai äänisuunnittelija, haetaan tietoa, neuvotellaan, tulee haasteita vastaan ja selvitään niistä ja joudutaan työskentelemään pitkäjänteisesti ja opitaan niin kuin selviämään pahasta tilanteesta. Ihan tällainen niin kuin konkreettisena heittona, muun muassa tuolla innokasverkoston puolella on ollut tämmöinen peliohjelmointikilpailu kuin Game Dev, missä tosiaan sekä alakouluikäiset että yläkouluikäiset oppilaat on ohjelmoinut omia pelejä ja pääsevät niitä sitten esittelemään tämmöisessä vuosittaisessa tapahtumassa, saavat palautetta siitä ja siellä jaetaan palkintoja. Tämä on vaan niin kuin ihan osoituksena siitä, että miten joku tämmöinen kuin peliohjelmointi voi tosi hyvin tempasta joitakin oppilaita mukaansa. Ja tosiaan muun muassa tämän innokkaan sivuilta löytyy paljon muita materiaaleja myös muuhunkin kuin peliohjelmointi. Ihan tärppinä, jos jollekulle ei sattunut ole vielä tuttu. Mä haluan vielä korostaa sitä, että se itse ohjelmointi, se voi olla, vaikka niin kuin tavallaan on tärkeää päästä tutustumaan siihen niin kuin ohjelmoituun maailmaan, että se on niin kuin tavallaan siinä tavoitteena se, että niin kuin tehdään se ohjelmoinnin maailma tutuksi, mutta ohjelmointi on myös ihan tosi mainio työtapa. Eli sen kautta voidaan tavallaan oppia muutakin kuin vaan ohjelmointia. Eli tämmöisiä niin kuin kevyempiä ohjelmointiprojekteja voisi toteuttaa nyt esimerkiksi alkuopetuksessa omat kokemukset nyt on päässä siellä, missä ollaan niin kuin integroitu ohjelmointia erilaisten tietojen ja taitojen harjoitteluun OPSin eri alueilta. Ei tietenkään välttämätöntä ole integroida, ja joskus voi tulla myös paljon yhtä aikaista opittavaa, mutta voi joskus onnistua tosi hyvin ja motivoida oppilaita. Ihan muutamia esimerkkejä tosiaan myös oman kokemuksen pohjalta. Tuolla Jyväskylän Norssilla toteutettiin tämmöisiä opetuskeissejä, missä esimerkiksi tämmöisiä alkeisrobotti-bibotteja käytettiin erilaisten taitojen harjoittelussa. Tai Scratch Juniorissa vaikkapa animoidaan joku luettu teksti tai animoidaan itse kirjoitettuja virkkeitä tai jotain luonnonilmiöitä, joita on tutkittu. En nyt ehdi näitä avata sisällöllisesti sen tarkemmin, mutta me ollaan tästä kirjoitettu tämmöinen suomenkielinen ihan tosi helppolukuinen artikkeli, että mielelläni lähetän sen, jos joku kiinnostuu. Saa pistää vaan sähköpostia. Joo, ihan pari minuuttia aikaa. Nyt mä heitän vähän ekstra pallon. Tämä nyt on vähän bonus tähän loppuun ehkä joillekulle, jotka vielä haluaa vähän jotakin bonusta. Uudenlainen ohjelmoinnin tapa, joka on tosi mielenkiintoinen mahdollisuus. Just kun pääsin sanomasta, että niin kun ohjelmoidaan Scratchilla ja muilla tämmöisillä, miten perinteisesti on koulussa ohjelmointia opeteltu, mutta kun samalla olisi tärkeää päästä oppimaan myös esimerkiksi tämmöisistä kuin itseohjautuvista autoista tai konenäöstä tai tekoälyn etiikasta tai jostain, niin fakta on se, että nämä Scratchit ja tekoälyt, nämä on kaksi aika lailla eri maailmaa. Nämä Scratchit sun muut, nämä on vuosikymmeniä vanhaa tämmöistä niin kuin sääntöpohjasta step-by-step ohjelmointia. Se on tosi vanhanaikainen tapa ohjelmoida tietokonetta, joka ei selitä kauhean hyvin, miten nykypäivän maailma toimii. Onkin heitetty, että tämä on vähän semmoista niin kuin ohjelmoinnille ajattelu ykköstä. Siinä, missä on olemassa myös ehkä vähän tämmöinen niin kuin ohjelmoinnille ajattelu kakkonen, joka on enemmän tämmöinen niin kuin nykyaikaiseen ohjelmointiin
keskittynyt osaamisalue. Tässä just keskitytään tämmöisen niin kuin koneoppimisen menetelmiin ja koneoppimisen käyttötarkoituksiin, jotka on yhä enemmän lasten ja nuorten arjessa läsnä. He käyttää tämmöisiä laitteita ja sovelluksia, joissa on tämmöisiä menetelmiä. He tottuu näihin arjessaan, kun he altistuu niin algoritmien ohjaukselle ja datan vaikutukselle verkossa. Ja se, miksi nämä on eroteltu, että nämä on aika erilaisia, näissä on hyvinkin erilaiset ohjelmoinnin periaatteet. On ajateltu, että ykköstä oppimalla ei opita niin hyvin kakkosta ja toisinpäin, mutta tähän kakkoseen on nyt myös herätty ja on alettu miettimään, että no mitä tämä merkitsee niin kuin kouluoppimisen näkökulmasta. Ja itse olen ainakin vakuuttunut, että lapset ja nuoret pystyvät tosi hyvin sukeltamaan myös tähän niin kuin tekoälyn maailmaan. Siitä näkökulmasta, että oppivat ymmärtämään, että mitä tekoäly on ja miten tekoälyä ikään kuin ei ohjelmoida, mutta opetetaan. Tässä on yksi ihan käytännön esimerkki, tämä on mun viimeinen slaidi, niin tämmöinen Googlella on tämmöinen Teachable Machine, on yksi tämmöinen koneoppimisen kokeiluympäristö, se tarjoaa tosi melko yksinkertaisen tämmöisen niin kuin helposti opittavan tavan kokeilla itse, että miten tietokonetta opetetaan. Ei siis ohjelmoida, vaan opetetaan datan avulla. Esimerkiksi, että miten tietokone opetetaan tunnistamaan tietokoneen webbikameran kautta vaikkapa kivi, sakset, paperi tai joku tietty asia, näkeekö niin kuin Jannen kasvot vai Mikon kasvot vai Liisan kasvot. Että rohkaisen kiinnostuneita tutustumaan, nimittäin tässä olisi mielestäni yksi hyvä tapa tutustuttaa oppilaita siihen, että miten ohjelmointia tehdään yhdellä aika nykyaikaisella tavalla, koska tämä on heidän arjessa tulee olla enemmän ja enemmän läsnä, ettei tämäkään niin kuin jää semmoiseksi vieraaksi ja mysteeriseksi ja niin kuin pahimmillaan niin kuin taianomaiseksi, koska ohjelmoinnissa ei ole mitään taianomaista, vaan se on ihan puhdasta logiikkaa, joka perustuu säännönmukaisuuksiin ja dataa ja algoritmeihin. Ja joku sitä tekee jollakin tarkoitusperällä. Että olisi tärkeää niin kuin päästä ymmärtämään konepellin alle. Mä taisin pikkusen mennä yliajan, mutta taisin myös aloittaa vähän myöhässä, niin kiitän tässä kohti oikein paljon mielenkiinnosta ja ottakaa rohkeasti yhteyttä, jos haluatte lisätietoa jostakin näkökulmasta tai muuta ajatuksia. Kiitoksia.